Moro ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Food Draftin pariin. Tänään olisi semmonen draft kyseessä kuin Kääpiö Food Draft, eli käytännössä menee niin, että me valitaan aina se pelaaja, ketä niistä viidestä pelaajasta on lyhin. Eli jos tulee valinnoiksi vaikka Messi, niin se on kohtuu todennäköistä, että se on lyhin niistä viidestä ja se täytyy ottaa. Mutta joka tapauksessa nyt olisi aika tilata kanava, jos haluatte lisää FIFA-videoita ja sen semmoista. Lisää TOTS-pakettien avauksia on totta kai tulossa ja kaikkea muitakin FIFA-videoita, mutta nyt joka tapauksessa olisi aika mennä sen Fooddraftin pariin. Ja tässä siis tulee taktiikkavaihtoehdot ja nämä saan totta kai päättää ihan itse. Millä me mennään, ja varmastikin mentäis tällä 4-3-1-2, mä oon ainakin sitä mieltä, ja täältä tulee meidän kapteenit, ja nyt sitten vaan katsomaan, että kuka olis näistä se lyhin. Mä veikkaan kyllä ehdottomasti, että se on Messi, mutta täällä on sekä Sanchez, että Messi on saman pituisia, eli yhtä lyhyitä, ja eiköhän se ole aika selkeitä, että me kyllä Messi näistä sitten otetaan, ja niin myös otetaan tästä siis Messi. Sitten otetaan tästä vaikka kärki, näin, no täältä ei todellakaan tule mitään erikoista. Katsotaan nyt, että ketä näistä on se lyhin. Okei, Skokko, muistatteko muuten Skokon FIFA 16, se oli aika legendaarinen pelaaja mulla. Joka tapauksessa täällä on Skokko sekä tää Perikaud on 5'9", molemmat. Kumpi olisi parempi? Otetaan Skokko ehdottomasti. Sitten tästä meidän toinen kärki, nyt jotain kovia. No ei tuu vieläkään mitään erikoisia pelaajia. Come on, ketä on lyhin? Mä veikkaan, että Defu kyllä. Defu taitaa olla se lyhin, niin myös on. Defu on 5'7", joten Defu tästä otetaan. Sit ois meidän Camin vuoro. Okei, tässä on siis meidän Camit. Ja mä katoin nää pituudet. Ja Tevez oli näistä se lyhin pelaaja. Joten se tarkoittaa sitä, että tästä vaan seuraava. Meidän ensimmäinen CM. Okei, Öcuacup sekä James. Nää on yhtä pitkiä tai yhtä lyhyitä oikeastaan. Ja tottakai mä Jamesin mieluummin otan. Sitten toisen CM vuoro. Ja näistä lyhin on Asamoa, se on 5'8", joten Asamoa tästä, sit meidän viimeinen CM, oisko nyt, no ei mitään kauhean erikoista täältäkään oikeastaan tuu. Täältä löytyy Messiäkin lyhyempi pelaaja, Seri, joten se on ehdottomasti otettavaa, sit vaikka oikee laitapakki, come on. Näistä lyhin on Rafinha, joten se, sit meidän toinen toppari, ja nyt on ihan ok valikoimia. Ja näistä lyhin on Vermaelen. Tosta noin sitten toinen toppari. Tällä kertaa lyhimmäksi jää Mark Bartra. Aika hirveeltä näyttää skuadi tässä vaiheessa. Tosta vielä meidän vasen laitapakki. Mutta täältä, tässä on kyllä hyviä valikoimia. Totasti joku tyylin Alba tai Marcelo olisi näistä se lyhyin. Kyllä, Jordi Alba on näistä se lyhin pelaaja. Ja tästä sitten vielä maalivahti ja kohta sitten mennäänkin vaihtopenkille. Näistä maalivahdeista lyhyin oli Casillas, joten se. Ja nyt olisi reservit sekä nämä vaihtopelaajat. Tästä meidän eka vaihtopelaaja. Okei, tää Lux ja Sorrentino on molemmat. Ne on yhtä lyhyitä, mutta kumpi voisi olla tonne parempi? Otetaan Sorrentino, pistää se tohon, niin se saa linkin Vermaelenin kaa. Tästä toinen vaihtopelaaja. Näistä selkeästi lyhin on Tagliafico. Kolmatta vaan pöytään. Ja selkeästi lyhimmäksi jää Jefferson. Kolme vaihtopelaajaa vielä jäljellä. Ja tästä, come on, Nani olisi aika jees saada, mutta onko se lyhin? Mä en ihan usko välttämättä. Joo, Lemar on näistä se lyhin. Tästä vielä vähän lisää pelaajia. Nyt on hyviä vaihtoehtoja, mutta ketä on näistä se lyhin? Gaitan näyttäisi olevan 5'8", joten Gaitan on otettava vielä viimeinen vaihtopelaaja. Sen jälkeen olisi vuorossa sitten reservit. Okei, kattokaapas kuinka lyhyt. Insigne on paljon lyhempi kuin Messi. Se on kyllä varmasti näistä se lyhin pelaaja. Mä en usko, että täällä on millään lyhempää. Ja kyllä, Insigne ehdottomasti on muuten todella lyhyt pelaaja. Pakko se on sanoa, tästä reservit, come on, Marcelo olisi tosi jees saada. Täällä on Klein
sekä Marcelo, ne on yhtä lyhyitä ja Marcelo ehdottomasti otetaan sitten tästä lisää vaan pelaajia. Täällä on tää Martinez sekä Sturridge, ne on yhtä pitkiä ja tottakai tää Sturridge otetaan. Se on muuten ihan jees pelaaja, ei siinä mitään, tästä vaan vielä lisää pelaajia. Näistä pelaajista lyhimmän tittelin saa Willian. Ja vielä kaksi pelaajaa on niinku saamatta. Ja Sanchez, come on, Sanchez. Nyt mä todellakin toivon, että toi Sanchez on näistä lyhin, please. Oliks se, ootas katsotaas, vielä Nainggolan. Joo, kyllä, Sanchez on näistä ehdottomasti lyhin. Se on yhtä pitkä kuin Messi, joten Sanchez tosta ja tot Sanchez, loistavaa. Vielä viimeinen pelaaja, come on, olisiko nyt jotain hyvää? Mä toivon, että Hazard olisi se lyhin. Kyllä, Hazard on näistä selkeästi lyhin, joten se on se me tosta otetaan. Ja nyt olisi tarkoitus sit vähän niinku tehdä tää squadi valmiiksi. Kieltämättä täällä on aika niinku hyviä pelaajia, mutta chemistrystä mä en oo niinku ollenkaan vakuuttunut, että miten se tulee menemään. Mutta saas nähdä. Nyt se squadi olisi sitten jotenkuten tehty ja mä voin sanoa, että chemistry on aivan hirveä. 7-3. Mutta tästä ei oikeesti saa hyvää kemistriä millään. Niin kuin näette, täällä on Insigne oikeana laitapakkina, Gaitan siemenä, Marcelo topparina. Joten tää nyt meni vähän, mutta kuitenkin siellä on Hazard ja Sanchez. Se voi niinku olla ihan hyvä kärki kaksikko. Tästä vielä manageri. Toivottavasti edes tää noustais 3:lla. Tää ei yhtään. Entä tämä 1:llä? Tää itse 4:llä, joo, tää parilla. Joo, tää nostaa eniten, se nostaa sitä 4:llä, joten se ehdottomasti tosta noin. Ja ihan niinku sillai, ihan mielenkiintoinen draft, voisko näin sanoa. Chemistry tottakai on ihan kauhea, 164 squad rating, onhan se niinku pohjanoteeraus, mutta ei voi mitään. Tää oli kuitenkin twistillä tehty draft, niin emme nyt sinänsä rupee niinku hirveästi siitä sillä ei valittaa, mutta joka tapauksessa tästä sitten olisi aika mennä ekaan matsiin. Tässä näette meidän ekan vastustajan squadin. Ai että, se on kyllä aika upea, siellä on 97 Tots Ibra, sit siellä on Coutinho, Mane, De Bruyne, tää Son, Willian, Philippe Luis, David Luis, Alderweireld, Cedric sekä Schmeichel oli maalissa. 88 rating toi squadi siis lähti jo. 100 chemistry, oli oikein nice squadi, ei siinä mitään, saas nähdä, että miten itse peli sujuu. Eka puoliaika takana ja tässä on statsit, meillä mukavasti oli enemmän vetoja ja pallohallinta, tää nettilaki, se kyllä häiritsi erittäin paljon itse peliä. Pistää Hazard tänne sitten, tää pois ja Messi tonne ja pistää vaikka Sturridge, vaihdetaan vielä Messi ja Sturridgein paikkaa. Katsotaan, että jos tällä ei lähtis peli sitten sujumaan. Come on, ei voi. Nyt James pääsee sieltä tuleen. James, pistä siihen Messille. Messi, nyt vaan Messi vetoo. Come on, vihdoinkin se tasoitus. Ja 1-1 tosiaan tilanne. Nyt me ei oikeesti saada tätä hävitä. Se on kunniakysymys. Ja jälleen pääsee Messi täysin läpi, nyt Messi on tehtävä, Messi siitä finesse, come on, Messi pistää 2-1, ei siinä loppujen lopuksi kauan nokka tuhissu, kun Messi pisti tuulemaan ja teki nopean, tai varmaan niinku parin minuutin sisään teki 2 maalia, ja nyt me sit jo johetaan. Nyt ei saa päästä, ei missään niin... Ei mul riitä sanat kuvailemaan tätä. 2-2, 90 minuuttia, se on puskumaali. Puskumaali on sinänsä ihan looginen, koska meillä on lyhyitä pelaajia, helppo puskee niin paljon pidempiä pelaajia vastustajilla, mutta 2-2, se on oikeesti aivan naurettava tulos tästä pelistä. Varmastikin jatkoajalle tää peli tästä sitten etenee, mut oikeesti tää peli, tää jos joku peli, niin pitää hoitaa. Meillä oli mahdollisuuksia tehdä 3-1 maali, monta mahdollisuutta siihen, mutta ei. Ja jatkoaika tosiaan nyt ois edessä, ja nyt please, tää pitää hoitaa, tää on pakko hoitaa. Insigne tulee, pistää siihen taakse, siitä vaan veto nyt! Tolpan kautta, kyllä, nyt sinne menee se Daniel Sturridge, oliko
Kyllä oli, 3-2 nyt, tää peli pitää hoitaa, come on, johetaan, se on totta kai hyvä juttu, nyt ei saada päästää sitä maalia. Jälleen tullaan maalille vaan syöttö, siinä on paikkaa, Viljan pistää. Pistää luultavasti sen lopullisen niitin, eli 4-2 maalin. Ja 4-2 tosiaan johetaan, ja eiköhän tää peli pikkuhiljaa ala ole niinku selvä. Hei, ei voi nyt päästää, 3-4. Siihen sitten se peli lopulta loppu, ei päästetty 4-4 maalia, mikä on tottakai aivan niinku loistava juttu. No, voitettiin, mikä tarkoittaa sitä, että tästä nyt sitten mennään seuraavaan matsiin tästä suoraan, ja seuraavaksi te sitten näette tokan vastustajan squadin. Meillä on nyt sitten pelaaja vastossa, jolla oli guest, eli se, okei, tossa on squad, rating 90, chemistry 94. Mä en nyt noit pelaajia luettele, mutta siis sillä oli guest, mikä tarkoittaa siis sitä, että siellä on niinku kaksi pelaajaa niinku tällä vastustajalla, et siellä niinku se on sama, jos tässä pelaisi joku muu munkaan niinku samalla joukkueella. Kyllä te tiedätte, ootte varmasti joskus pelannut guestinä, ehkä mä ainakin oon aika montakin kertaa, joka tapauksessa tarkoittaa sitä, että nyt siellä on tavallaan 2-1. Nyt ois paikka, pistää sinne taakse, siitä veto, lähellä on, siinä on toinen paikka, mutta se on paitsio. Se olisi muuten ollut maali, mutta se on paitsio, ei mitään, joka tapauksessa edelleen 0-0. Eka puoli aika takana, tässä on statsit, meillä on parit vedot saatu vastaajalla tasan 0 vetoa. Että sinänsä oltais voitu kyllä maali tehty, mutta olipa harvinaisen tylsä eka puoli, koska se on niinku pakko nyt niinku sanoa. Pistää Messi tohon, pistää sit Messi ja tohon kärkeen ja Hazard Camiksi, ei tehdä nyt sen enempiä vaihtoja. Katsotaan, että jos peli jatkuu samanlaisena, niin no joo. Nyt mä oon sitä mieltä, että voitais ottaa vähän vaihtoja, sillä nyt täytyy saada vähän virtaa sinne. Pistää Hazard tohon Asamoahin tilalle, sit pistetään taas tää Viljan nyt, please. Nyt vähän susta virtaa tarvitaan sinne. Ja uutta virtaa ja uutta voimaa. Lähtipä huonosti käyntiin, heitto meni ihan minne sattuu. Mutta no joo. Nyt jälleen tullaan, sinne tulee, siinä on paikka ja vihdoinkin se menee, 90 minuuttia ja Viljan puskee, come on, Viljan on tämän päivän pelastaja, tai ainakin tämän pelin, sieltä keskittää, oliks Sanchez vai Hazard, en oo ihan varma, mutta Viljan puskee oikein tyylikkäästi ja 1-0 meille. Päästäänkö vielä toinen maali iskemään, nimittäin Viljan tulee sieltä, on läpi, vedä vaan ja sinne, loistava veto. Ja 2-0, Viljanilta 2 maalia 90 minuutin kohdalla, loistava juoksu. Ja kattokaa tota pommia, toi viimeistely on aivan käsittämättömän upea, tota ei voi millään maalivahti saada ja jo 2-0. Siihen sitten peli loppuu, mikä tarkoittaa sitä, että nyt mennään meidän välierään, eli kolmanteen matsiin, ja saas nähdä, että miten siinä sitten käy. Ja tässä saapuu kolmannen vastustajan skuadi, siellä on Sanchez, Griezmann, Perez, vai onko toi Perez, mä en ole ihan varma mikä ton keskentän nimi on, Pogba, Herrera, Ronaldo, Varane, toi Kompani, Matip, Juanfran sekä Bravo, mä en tosiaan, vai onko toi Fernandes, vai Perez, onko se Fernandes, mä nyt totaalinen muistimenetys, en tiedä, mutta peli lähti tästä käyntiin ja toivottavasti voitettaisiin, niin päästäisiin sitten finaaliin. Jälleen tullaan, siitä veto, come on, tolppa! Nyt käy jo todella lähellä se maali, nyt pistään siihen Asamoahille, Asamoah pistää Marcelolle, Marcelo tulee sieltä, come on, pistä sinne maalille jonnekin, siinä on paikka, siitä veto ja sinne menee, come on! 1-0, itse Insigne, meidän laitapakki, vaikka oikeesti se ei todellakaan ole laitapakki, mutta se on tässä skuorissa meillä laitapakkina, tekee 1-0 maalin, loistavaa, sieltä syöttöön ja siitä pääsee sitten tyhjiin nakkaamaan ja se on meille 1-0. Nyt, okei, toi oli hyvin vastustajat pelattu, meiltä huonoa puolustusta, ei tolle maalille voi mitään ja noin järsyttäviä noi maata pitkin syötet tonne keskelle, ne on niin vaikeita puolustaa, kun ne tulee niin kovaa, mutta 1-1 tilanne, aika nopeasti se tasotti. Ja eka puoli aika takana, jälleen vaihdot, Hazard tohon ja Tevesin tilalle otetaan sitten Messi. Molemmilla oli paikkoja, se on todella hyvä keskittään,
pistää noita maata pitkin keskityksiä toi vastustaja, että ne pitää ottaa tarkasti. Mutta nyt joka tapauksessa saas nähdä, että miten peli sitten tästä näin jatkuu. Nyt toi 72 minuuttia pelattu, eikä mitään oikeastaan ole tapahtunut koko pelissä niitten kahden maalin jälkeen. Nyt Hazard tänne, tähän toi Willian ja sit vielä Willianin ja Sanchezin paikat vaihtoon. Nyt come on Willian, nyt näytä sitä samaa energisyyttä mitä viime pelissä oli, teit 2 maalia. Niin toivottavasti nyt samanlainen meininki jatkuis. Okei, siihen päättyi sitten peli, toi nyt ois sit jatkoaika tiedossa. Pistään vähän vaihtoja, pistään nyt Hazard pois ja nyt Sturridge tilalle, pistään se tollai päin ja täällä siis Willian käminä. Ja katsotaan josko nyt saatais sitä aikaa, erittäin tylsää ollut peli, ei oikein mitään tapahtunut varsinaisesti. Entä nyt? Nyt ois Sturridge, siitä vaan Sturridge veto ja sinne menee 2-1. Daniel Sturridge pistää kunnon pommin ja se on siinä 2-1 nyt. Pitää vaan pitää tää johto. Nyt pallo pois, nyt ei saa päästä. Ei näitä keskityksiä. Siis ei näille voi yhtään mitään. 2-2. Tää peli on ollut kyllä paha. Nyt ei saa päästä. Ei missään nimessä sais päästää. Totta kai me päästetään. Meillä oli äsken itse paikka, mut me mokattiin. Miksi näissä drafteissa aina käy näin? Ei sen puoleen, me säästetään aikaa, ettei tavallaan tarvii pelata finaalia, koska no niin, siihen loppuu. Mut olihan tää nyt, no joo, se oli hyvä vastustaja, olihan niinku, se oli hyvä vastustaja, en mä voinut niinku sille mitään. Hävittiin tosiaan, niin. En mä sillä oikein tiedä mitä sanois, koska se sinänsä ihan niinku mun mielestä ansaitsi voittonsa. Tästä vielä katsotaan palkinnot. Tulisiko sieltä mitään? Jumbo Premium Gold Pack ja Premium Gold Pack. Avataan noin nyt tosta vielä, joskus sieltä sattuisi tulemaan jotain. Eli Premium Gold Pack tosta. Come on, oisko mitään? Oli se semmonen pikkulohtu, mutta ei näytä tulevan. Se on Abel Hernandez. Sit avataan täältä Jumbo Premium Gold Pack, come on. Ei taida mitään erikoista, joo. Tämmöstä tää on. Nyt katsotaan tän nimi. Joo, Fernandes, joo, kyllä. Erittäin, no joo, draft oli sillai, se skuadi oli niin sillai outo, niin huono chemistry. Se oli tosiaan Kääpiö Food Draft, eli twistillä, että oho, tippu ohjain, ei mitään. Mutta siis se oli twistillä, joten se on tietysti aina vähän sellai, ei mene koskaan niin hyvin kuin pelaa twistillä, koska ei saa itse päättää mitä pelaaja haluaa ottaa. Joka tapauksessa muuten draft meni sellai ihan ok. Toi kolmas peli, se oli kuitenkin, no se kääntyi lopulta aika huonoksi, mutta ei se mitään. Joka tapauksessa nyt olisi aika lopettaa tää video. Ja nyt ois aika tilata myöskin kanavaa, pakettien avauksia varten ja kaikkea muita. Ja totta kai tykätkää myös ja kommentoikaa ja tehkää ihan mitä haluatte. Se ois mun puolesta. Moi!